No niin, siis moro. Nyt on tekemässä uutta videota huomenna. Mä teen, en tee mitään pelivideoita, vaan mun olisi tarkoitus tehdä sellaisia videoita. Tänään oli mua pelivideopäivä. Eikö se ole pelaajia? Ei enpä teekään mitään muuta. No niin. Mihinköhän me mennään? Pökon. Salama-areena. Miten mä arvasin sen? No. On ihan sama pitää. Saa hakattua tätä niin, että... Otan minäkin heittää. Voi nyt katsoa. Voisi mennä vaihtaa vaikka taistelupakkaa. Näitä mä en tuu koskaan kateen. No toi on ihan ok. Huono, hyvä. Tässä on hyvä. Tehtävät. Mua ei näkyy tehtäviä, koska mä en näkyy. Jaaha. Mitä toi arkku on? Mikä se arkku on? No me nyt pelataan. On pelaajia. Voi tuossa. Onnea taistumaan. Me ollaan vieraita näköjään. Pistää minun kohta sinne. Huti! Ryöstö. No niin, poli. No niin, tynnyri, mistä sitten te. Olipas nopeeta. Ihan sama yhden tautta on hyväksytty. No. Saat ainakin jonkun verran rahaa. Pekan leikkimäki. En minäkin. Aina mä oon joku neikki.
siinä mitään. Sä kuulet. Siis onko tää muka kortti? No ei vaan. OP peruna. No niin voi. Okei. OP peruna. Irti. OP peruna. No, miksi se siihen mut? Koska tänne maa on. Oo, serve. Okei, ei toi edes. Mikään serve. Näistä kuitenkin. Opetas siellä näkin. Opetas se näinen kiesäminen. Ei. Mistä oli myös tuolta kaapista? Mistä se oli? Kaapista. Eikö se oli siellä pöydän välissä? Kotiin on viisi. Joo. Joo, kohta. Mä teen tupe-videota. Et saanut kuolla. Prompi. Mä oon sua prompi. Aha, se ei vaikka pelle. Näytä on parempi. Niin, Pekka. Pekka poika juoksee sinne. Aha, saadaan tuota krapasta. Siis mitä? Jätti loppuja pois. Otko nyt jätti loppuja pois? Oikeesti. Joo. No en. No niin, tietenkin. Kuinkakohan monta? Joo, moro.